Morjesta. Tänään testaillaan akkuja parilla eri testerillä. Eli täällä on perus Exide vesiakku, sitten on Winstoni 90 amperi litiumi, sitten on Jinglongin LTO litiumia ja sitten on Maxwellin konkkia. Eli tämmöistä nyt olisi luvassa seuraavaksi. Eiköhän aloiteta testi. Tosiaan nämä on kaikki ladattu samalla laturilla 14,6 volttia eilen. Eli siinä latauksessa ei ole niinku mitään eroa näillä millään. Kaikissa täysin sama lataus. Ja lähdetään nyt liikkeelle tästä. Täällä on tämmönen Exiden 2016 vuonna ostettu. Ja nyt tuo näyttäisi, että olisi ostettu 2016 tammikuussa tämä akku. Tää on Exiden ja tämmönen perus vesijakku. Ei varmasti ole enää kunnossa. Lepoja niitä 12.4. Ehkä ei ole kyllä mikään maailman paras enää. Kokeillaan. Laitetaan kaikkiin tuo 99 suoraan, niin helpompi testaa, että me otetaan kaikkeen samat arvot, niin saan taas testitulokset. 10,5. Tuo on kyllä tosi paha. Eikä vaan kumminkin heikko. Eikä siinä olisi semmonen. Sitten siirrytään tänne Winstoni. Tää on Winstoni 90 amperitunni litiumi kennosarja. Tällä on ikää nyt joku 1,5 vuotta. Tää on aika uusi kumminkin tämä. Ja tämä on muuten myynnissä. Tämä mulla oli justiin auton kyyvissä tämä auto. Tai tämä näin niin oli. Tosiaan niin mä tein jossain vaiheessa kylmäkäytysvideonkin. Mä vertaan tätä tähän. Mutta se nyt tehdään sitten myöhemmin. Katsotaan tämä. Lepojenite 13,5. Laitetaan testiin vaan. Eli tää putoo semmoseen 12,5. Ja täällä tosiaan on 0 keliä, niin se tosiaan vaikuttaa jonkun verran näihin testituloksiin. Täällä ei tosiaan ole mikään lämpöinen. Huomaa, että mulla on takki päällä. Se oli 12,5. Sitten laitetaan seuraavaksi tämä LTO kennosarja. Tässä tosiaan on 6 kennoa sarjassa. Mä tein tämmöset, pitäisikö mulla vähän näyttää. Tein tämmöset pikapatentit tänne. Elikkä siellä on vaan tämmöset pari levyä, missä on oikein jonkunlaiset reijät. Sitten vaan liinalla yhteen. Ja sitten mulla on tossa tommonen oma tommonen tämä palaanso ja täällä näin. Näitä muuten mä voin myyä, jos jotain kiinnostaa. Tämmösiä valmiita paketteja, mitkä on tota. Tuo näkyykin, että se palaanso koko ajan. No tämmösiä tosiaan valmis paketteja, mitkä pitää kytkeä vaan. Että jos on kiinnostusta, niin mä noita tosiaan voin kyllä myyä. Nämä tosiaan aivan uusia. Mä justiin kasasin tän näin. Tän paketin, että ja lataisin tosiaan ekaa kertaa. Laitan tämän nyt testiin seuraavaksi. Jinglong LTO, ja tää on 40 amperitunni. 14,2.
13.6. 13.7. Tämä on kyllä ihan älyttömän hyvä. 13.7. Lepoente 14.2. Ja mä otan sitä 14.6. Mutta tuolla on tuo balansointikin, niin sekin sitten on vienyt sitä lepojännettä alajammas. Ja täälläkin tosiaan on tää balansointi. Subscribe to Jonico on YouTube. Joo, ja sitten vielä kokeillaan tuo viimeisenä. Mutta ei vähäisempänä kokeillaan tämä Maxwelli 1500 varadi konkkasarja tai konkka tämmönen pankki voisi jo sanoa. Eli tässä on 3500 varadi sarjaa rinnan kytkettynä. Ja nämä on tosiaan niitä 3000 faradi kennoja 2.7 voltin, niin sen takia niitä on 6 kappaletta, niin kuin noitakin on 6. Ja joo, laitetaan tämä nyt seuraavaksi testikuntoon. Plus tänne. Saankohan sen tästä? Sain noin venytettyä. Mitenköhän tämä ylettyy? Juuri. No niin. Kokeillaan. Tämä on tosiaan laattu 14.6 silloin. Nämä kaikki samalla laturilla 14.6 volttiin, niin kuin tämäkin. Eli tässä niin kuin nähdään tämä konkkien hyöty. Eli tämmöisen käyttöön konkatto, kun mitä on tämmöisiä piikkejä vaan, niin konkatto on ihan ylivoimaisia. Kun ne vaan lataa johonkin ja sitten ne pitää sen jännitteen siellä. Ja tuo on se konkkien kyllä hyvä puoli, kun vertaa näihin muihin. Ja näillä on ihan järkyttävä piikkivirta, minkä noista saa pihalle. Mutta eihän nämä nyt kumminkaan hirveän kauaksi jää enää sitten nämä. Nuo LTOt sitten. Jinglongit. No niin, sitten me kokeillaan samat testit tällä. Eli tää on tämmönen 15 sekunnin ja maksimissaan 500 amperi testeri. Eli tämä on jo niinku omasta mielestä kohtuu hyvä akkujen testailu. Mutta kyllähän niinku, siis jos täällä haluaa testaa äkkiä, vaikka toimiko joku akku, niin tämä on ihan älyttömän hyvä siihen ja halpa. Mutta jos haluaa saada tarkempia tuloksia, niin tämä sitten on loistava. Tää tosiaan näkyy amperit ja voltit. Ja nuo oli kohtuullisen tarkat, sillä oli jotain alle 5% heittoa, että se ei merkkaa enää mitään. Ja tämähän näytti liikaa amperia. Ja oli sitten liian vähän voltteja. En nyt muista. Jotain heittoa sinne. Mulla oli se kyllä video kyllä jossakin YouTuben syövereissä. Kokeillaan nyt tämä. Eli me kokeillaan kuormittaa tosiaan. Kokeillaan 11 volttiin kuormittaa nämä kaikki, niin me saadaan vähän niin kuin vertailukelpoista dataa. Eli me pyöritään tää tuonne 11.
50 ampeeria. Erittäin heikosti. Joo. Se oli semmonen. Se oli tosiaan niin pieni tuo kuormitus, että tuo ei laittaa sitä aikaa edes päälle tämä laitos. Mutta joo, 50 ampeeria. Tuo ei kyllä tosiaankaan ole kunnossa tuo akku enää. Tuo tosiaan tuo Exide vesiakku. No niin, sitten me lähdetään testaa tätä Winstonia. Mitenhän me saadaan nämä vaan tuonne? No kokeillaan vaan jotenkin tän saa nämä näin. Tämä alkaa tosi tarkkaa jo. Kun on isommat kuormat. Noin. Sitten vetään tämä sinne 11. Noin. Semmoinen 300 ampeeria. Eli tuolta sain semmoisen 300 ampeeria pihalle tuosta Winstonista. Sitten kokeillaan seuraavaksi tämä LTO. Ja tämä on tosiaan vaan 40 amperitunnin ja tämä oli 90. Et siinä on kohtuu iso ero. Pysyisköhän se siinä. Sitten vedetään tämä sinne samaan tuota, eli 11 volttia. Maksimit 500. Joo. Tuossa nähdään, että tuo ero, ja tässä tosiaan on 40 amperia, tässä on 90. Tässä oli C-arvo 3 ja tässä on 10. Eli täältä pitäisi saada jatkuvaa pihalle 270 amperia, eli se on tota amperituntimäärä. Tää näkyy tuo 90 ah. Eli se kerrotaan 3:lla, niin se on 270 amperia. Mutta me saatiin tästä se 300 amperia kumminkin pihalla. En tiedä mihinkä volttiin se on sitten niinku laskettu tuo. Ja tässä on taas sama homma. Mutta tässä on se 10-kertainen sitten, kun se on 10C. Eli tässä on sitten se arvo 10 kertaa 40. Eli 400 amperia jatkuvaa. Mutta mehän tästä saatiin 500 amperia jatkuvaa. Eli tässä näkyy nyt se ero sitten jo, että kohtuu samankokoinen paketti, mutta tästä tosiaan saa virtaa huomattavasti enemmän pihalle. Mutta joo, katsotaan sitten vielä viimeisenä tämä Maxwelli. Alkaa vähän lämpiämään tuo mun laitos, mutta ja anta se häiritä. Kävetään tämä nyt tosta ja tämä vaan tänne.
Moi. Tää näkyy jännite. Se on 14,6. No joo, se näyttää vähän liian vähän tuo. Mutta juu, lähdetään pyörittämään. Laitetaan vetää sinne 11. Joo, että siellä meni maksimit jo helposti pihalle ja alkoi pitämään ikävää ääntä tämä. Eli näistä nyt saa helposti sen 500 amperia pihalle. Että semmoista. Lämpäs jo pahasti tämä. No, tässä näkyy kumminkin tota, vähän näiden tämä vertailu. Vertailu tosiaan näiden erilaisten akkujen välillä. Tätäkin voikaa sanoa akuksi kyllä joku, tuossa on niin paljon. Niin paljon tosiaan tuota kapasiteettia. Se ei nyt niinku montaa amperituntia, mut silti. Mutta joo, tämmönen testi tänään. Mutta kyllä jos niinku musiikille jotain haluaa laittaa, niin se on ehdottomasti noita LTO-kennoja, Jinglongia. Ja noilla vesijakuilla ei tee kyllä mitään. Mutta joo. Kiitos, jos jaksot katsoa tämän videon loppuun ja palaillaan sitten seuraavassa videossa.